Hyvä, eli kuultiin tässä niin kuin tiukkaa talousasiaa ja kuultiin tietyllä tavalla tiukkaa rakennuksiin ja tekniikkaan liittyvää asiaa, mutta jo siinä vaiheessa, kun tätä keskustelua lähdettiin käymään, niin meillä päätöksentekijät halusivat myös, että selvitetään, mitä vaikutuksia näillä päätöksillä on lapsiin. Ja itse asiassa se sopii aika hyvin, koska me saatiin se Unicefin lapsiystävällinen kunta tunnustus tuossa 2017 joulukuun 7. päivä. Myös siellä edellytetään, että päätöksenteossa huomioidaan lapset. Ja niinpä me on tehty nyt sitten ensimmäistä kertaa tämmöinen laajempi lava lapsivaikutusten arviointi liittyen tähän kyseisen peruskorjauksen tai monitoimikeskuksen rakentamiseen. Ja samalla me on harjoiteltu ja kehitelty mallia, jota voitaisiin sitten jatkossa ottaa käyttöön laajemminkin kaupungilla, kun päätöksentekoa tehdään. Mä käyn ihan lyhyesti tässä läpi, että mitä tässä on tehty ja minkä tyyppisiä ajatuksia sieltä esille on tullut. Eli taustalla tässä on se YK:n lapsen oikeuksien sopimus, jossa Suomi on mukana, ja siellä on näitä tiettyjä artikloja, ja nyt sitten kun lasten oikeuksien toteutumista arvioidaan tässä lava-arvioinnissa, niin se tapahtuu niin kuin näistä näkökulmista. Kuitenkin niin, että arviointi pyrkii edistämään lapsen etua vahvistamaan lasten, nuorten ja perheiden osallisuutta ja osallistumista päätöksentekoja tuomaan tätä näkyväksi erilaisten lasten ja nuorisoryhmien mielipiteet ja tarpeet. Ja sitten kun sitä arviointia lähdetään, lava-arviointia miettimään, niin kaikissa päätöksissä ja toimenpiteissä on aina niitä välittömiä vaikutuksia, jotka suoraan vaikuttaa lapsiin ja nuoriin, ja sitten on näitä välillisiä vaikutuksia, jotka eivät välttämättä suoraan heti vaikuta, mutta että niillä voidaan katsoa, että pidemmässä juoksussa on vaikutuksia niihin lapsen oikeuksien toteutumiseen. Eli välittömiä on tietysti liikkumiseen, terveyteen, ihmissuhteisiin, tasa-arvoon liittyvät asiat ja välillisiä esimerkiksi talouteen liittyvät asiat ja vastaavat. Ja tässä vielä lyhyesti, eli nämä on THL:n mallin mukaisia, ei meidän keksimiä, että mihin sitä lavaa kohdennetaan. Ja nythän meillä pääfokuksessa on ollut tuo kohta C, eli fyysisen ympäristön rakentaminen. Toki siellä on myös näitä muita näkökulmia. Ja tässä sitten se meidän malli, joka kaupunkiin tulee käyttöön, ja nämä on THL:n mallin mukaisia, ja niitä sen tarkemmin käy läpi. Tavoitteena on löytää taloudellisesti ja toiminnallisesti ratkaisu, joka edistää lasten hyvinvointia ja varmistaa sen YK:n oikeuksien sopimuksen toteutumisen ja sitten myös, niin kuin sanoin, niin sen toimintamallin lanseeraaminen päätöksentekoon Forssan kaupungissa. Lapsivaikutusten arviointi on myös olemassa valtuustoaloitteita, eli tällä vaan todennetaan sitä, että Forssassa tämän tyyppistä ajattelua ja halua on ollut jo pidemmän aikaa. Ja Unicefin lapsiystävällinen kunta, se titteli ei ole meillä ikuisesti, vaan se arvioidaan 2 vuoden päästä uudestaan. Ja me on sitouduttu siihen, että meillä tämmöinen lavaprosessi silloin täällä on ja se toimii. Eli se on yksi niistä asioista. Ja tässä ehkä olennaista on se, että kun me tämä lava tänä keväänä toteutettiin, niin tähän on osallistunut tavalla tai toisella noin 2000 kuntalaista. Ja enpä muista ihan lähiaikoina, että meillä on ollut niin paljon dataa ja materiaalia tuota käytössä. Ja niiden materiaalien perusteella on sitten tehty semmoinen yhteenveto, jolla on koitettu havainnollistaa helposti, että millaisia ne lapsivaikutukset ovat. Ja mä jaan tuossa tai pistän jakoon, niin tästä ei tarvitse nähdä sen enempää, mutta näette sen idean. Eli siellä on niitä erilaisia arvioitavia kohteita, jotka lautakunta on päättänyt. Ja sitten siellä on ne vaihtoehdot. Ensimmäisessä pystysarakkeessa on vaihtoehto, että ei tehdä mitään. Toinen on, että tehdään peruskorjaus. Kolmas on monitoimikeskus Kuhalan koulun tilalle ja viimeinen sarake on monitoimikeskus Tölön koulun viereen tyhjälle tontille. Ja
tämä arviointi tehtiin niin, että se pohjatilanne oli, että säilytetään nykyinen tilanne ja miten, millaisia vaikutuksia on sitten eri vaihtoehdoilla. Ja periaatteessa se ei tehdä mitään, pitäisi olla valkoinen koko ajan, koska se on se pohjatilanne, mutta niin kuin näette, niin siellä on punaisia, eli tiettyjä asioita menee huonompaan suuntaan, esimerkiksi kiinteistön kunto tai kustannukset, tämän tyyppiset asiat. Ja sitten mikä ratkaisu tahansa näistä muista kolmesta tehdään, niin pääsääntöisesti ne vaikutukset on positiivisia, ja mitä tummempi vihreä, niin sen arvio on, että sen enemmän sillä on myönteisiä vaikutuksia lapsiin ja nuoriin äsken mainittujen sopimusten näkökulmasta. Ja siitä vaihtoehdosta, että ei tehdä mitään, niin olen sen sanonut ja sanon edelleen, että on vastuuton vaihtoehto, ei mun mielestä ollenkaan vaihtoehto, ja itse asiassa hyppy tuntemattomaan, koska meillä on lukuisia esimerkkejä kunnista, jossa on jouduttu aika nopealla aikataululla sisäilmaongelmien tai muiden asioiden takia tyhjentämään rakennuksia, ja sen hintalappu on aivan täysarvotus. Ja sitten myös se inhimillinen puoli, että mieluummin pidetään päätökset omissa käsissä ja tehdään asia hallitusti. Eli tässä oli niin kuin tämä lapsivaikutusten arviointi, ja niin kuin sanoin, niin meillä on paljon materiaalia siitä, ja meillä on tehty yhteenvetoja, ja yhteenvedot on kaikki niin kuin julkisia, niitä voi katsoa ja voi tutkia, että miten tiettyyn johtopäätökseen on tullut, ja voi jopa vähän arvioida, että onko ne yhteenvedon johtopäätökset kaikilta osin oikeat. Kaupunginjohtaja tuossa totesi, että huomenna on sivistys- ja tulevaisuuslautakunnan kokous, ja lautakunnan olisi tarkoitus tehdä siinä oma esityksensä ja kannanottonsa tähän asiaan. Ja se, minkä aion nyt näyttää, niin on oikeastaan pienen otteen sieltä lautakunnan valmistelutekstistä ja sitten se päätösesitys, jonka viranhaltijat on sitten tehnyt ja on huomenna pohjaesityksenä lautakunnan kokouksessa. Ja tämä listateksti liitteineen on nähtävissä siellä kaupungin nettisivulla, että joka haluaa siihen tarkemmin tutustua, niin se on siellä nähtävissä 22 sivua listatekstiä ja lukuisia kymmeniä sivuja sitten oheismateriaalia ja myös sitten liitemateriaalia. Tämä valmistelu on osallistunut käytännössä meidän koko johtoryhmä. Mutta se, mikä mä lyhyesti tästä esittelen, on oikeastaan niin kuin ajatus, miten viranhaltijana oma ajattelu meni ja perusteluja sille, miksi päätösesitys on sellainen, kuin tuossa kohta tuutte näkemään. Enkä käy näitä yksityiskohtaisesti läpi. No tuossa on ehkä semmoinen, joka nyt kannattaa tässä kohtaa vilasta. Eli me ei ole juurikaan puhuttu siitä, että mikä se palvelutarve täällä ja kehitys tulee olemaan. Ja tuossa on nyt sitten niin kuin syntyneet lapset. Ja sitten oikeastaan nopea johtopäätös on se, mikä on yleisesti tiedossa, että meillä lasten määrä täällä vähenee. Ja tuossa on alkuvuonna syntyneiden määrä, eli selkeästi näyttää siltä, että ikäluokat niin kuin isossa juoksussa pienenee ja näyttää siltä, että ne pienenee edelleenkin. Mä menen sivulle 15. Ja niin kuten sanoin, niin täällä aiemmin tekstissä on niitä asioita, joita Leena Järvenpää on esitellyt, talouteen liittyviä, rakentamiseen liittyviä asioita. Ja sitten tulee tämmöinen kokonaisuus kuin tarkasteltavien vaihtoehtoinen yhteenveto ja vertailu. Ja siellä on nyt nostettu sen tyyppisiä asioita, kun me lautakuntavalmistelua on tässä tehty kevään aikana ja vähän aikaisemminkin, niitä asioita, joita päättäjät ovat kysyneet ja halunneet selvitystä. Ja niitä on nyt koottu tähän ja jokaisen näkökulman alle sitten esittelijänä mun oma käsitys siitä, että mikä ratkaisu parhaiten niin kuin, tukee niin kuin tästä näkökulmasta tai mikä on paras ratkaisu tämän näkökulman osalta. Ja jos otetaan tämä käyttötalous, mitä tässä on nyt käyty läpi useaan otteeseen, niin meidän toimialalle tämä näyttäytyy niin, että me maksetaan teknisille toimille vuokraa.
joka vuosi tai joka kuukausi näistä kiinteistöistä, ja tällä hetkellä me näistä kahdesta päiväkodista, neljästä koulusta maksetaan se 830 000 vuodessa vuokraa tekniselle toimelle. Ja se on sitä rahaa, millä tekninen toimi sitten maksaa kiinteistöhoitajan palkat, siitä hoidetaan lämmitykset, sähköt, korjaukset ja niin edespäin. Eli se on ihan todellista rahaa, mikä menee sitten käyttöön. Ja jos toteutetaan, ja päätös on nyt sitten, että näillä luvuilla, jotka on esitetty, niin peruskorjataan ne kaikki kiinteistöt, niin meille tulee vuodessa toi 220 000 vuokraa. Ja käytännössä se tarkoittaa, että meidän täytyy se erotus kaivaa sieltä toimialan sisältä jostakin. Ja vaihtoehtona näitte äsken Jukka Perälän esityksestä, että jos me tehdään se monitoimikeskus, niin se olisi silloin 1,2 miljoonaa. Eli tavallaan, jos se monitoimikeskus toteutetaan ja sen hinta on se, mikä äsken esitettiin, ja niillä neliöillä, niin se, mitä meille tulee lisää, niin oikeastaan tuon nykyisin maksettavan vuokran ja tämän erotus. Ja kysymys tulee, että mistä me se lisärahoitus kaivetaan. Ja tässä oli nämä teknisen toimen niin kuin, säästöt jo niin kuin sisällä tässä vuokrassa. No meidän toimialalla käy niin, kun katsottiin tuossa, että lasten määrä vähenee, ja kun lapsien määrä tietyn määrän on pienempi tulevaisuudessa, niin se tarkoittaa, että meillä on vähemmän henkilötyövuosia, vähemmän opettajia, mahdollisesti vähemmän avustajiakin. Eli varovaisestikin arvioiden vuoteen 2022 mennessä oppilasmäärän vähenemisestä johtuu meillä vähenee 4 henkilötyövuotta. Hyvin varovaisesti arvioiden. Ja sen lisäksi, jos me kootaan se toiminta yhteen monitoimikeskukseen, niin on mahdollista säästää toinen 4 henkilötyövuotta. Ja äärimmäisen varovasti ajateltuna tämä tarkoittaa 400 000 euron pottia, joka ainoa vuosi niin kuin käyttötalouteen, verrattuna siihen, että ei tehtäisi. Se olisi 200 000, jos ei tehtäisi. Toinen asia, me maksetaan lisäksi noista siivousia ruokahuoltopalveluista, eli Loiku on se meidän yhtiö, joka niitä tuottaa, ja siinä se on ehkä konkreettisempi esittää, eli jos ne tuottavat sen 4 eri kiinteistöä, siellä on 4 jakelupistet keittiölle ja siivoojat kaikille kiinteistölle, verrattuna, että ne kootaan yhteen, niin sieltä Loikulta tuleva lasku on 156 000 euroa pienempi, kun ne kootaan yhteen. Eli 400 000, 156 000 ollaan aika lähellä, että me pystytään näillä toiminnallisilla menoilla kattamaan se lisävuokra, joka siitä uudesta monitoimikeskuksesta tulisi. Eli tämä oli vain yhtenä esimerkkinä. Sitten täällä on niitä näkökulmia, niin kuin sanoin, mistä lautakunnassa on keskustelua käyty On selvitystä annettu. Ehkä liikuntatilat otan tuossa esille sen takia, että siitä on keskusteltu paljon. Eli tämä oma esitykseni on rakennettu sillä tavalla, että siinä tehtäisiin liikuntatilat ainoastaan koulujen varhaiskasvatuksen käyttöön, eli tuommoinen 644 liikuntasali. Phoenix jää totta kai käyttöön sen lisäksi. Ja sitten tässä on niitä muita vaihtoehtoja, eli jos halutaan 2 kansallista koripallokenttää, salibändi ilman turva-alueita, se tarvitsee 1404, 3 koripallokenttää, salibändikenttä turva-alueineen 1474, ja sitten karkeasti arvioiden, jos halutaan näitä isompia saleja, niin se on 2 tonnia per neliö. Eli jos halutaan tuommoinen iso, niin se on 1,5 miljoonaa siihen päälle. Ja kaiken järjen mukaan, jos se liikunnalle tehdään, niin sitten liikuntatoimen pitäisi se osa siitä kulusta maksaa. Siellä on erityisopetus, erityinen tuki. Siellä on tuosta riskien näkökulmasta arvioitu. Siellä on palveluverkon näkökulmasta. Tästä totesin sen, että kun välillä on tullut huoli, että miten käy sitten lähikoulujen Vieremässä tai Koijärvellä, riittääkö oppilaita. Mun vastaus on, että jos me tehdään järkevän kokoinen, oikein mitoitettu monitoimikeskus, niin tietyllä tavalla se turvaa myös järkevät oppilasmäärät tänne muualle. Jos me peruskorjataan kaikki ja tehdään liikaa tilaa, niin siinä helposti käy niin, että sinne järkevän kokoisia oppilasryhmiä ei välttämättä saada. Lapsivaikutusten arviointi on yhtenä. Nämä on kaikki siellä
siellä. Mutta ehkä lopuksi totesin näin, että lautakunnalle tehty päätösesitys perustuu edellä selostetulla selvityksistä saatuihin tietoihin ja tosiasiat puoltavat ehdotuksen mukaista päätöstä. Ja tuossa on virhe, joka korjataan vielä lautakunnan kokoukseen, eli valtuutetut Lintonen ja Vesa Niininen on tehnyt kuntalaisaloitteen silloin aikana, että tässä on käytetty väärää termiä. Esitys, joka lautakunnalle huomenna annetaan pohjaesityksenä, on, että lautakunta omana kannanottonaan toteaisi ja pitäisi Kuhalan ja Tölön koulujen sekä Kurjenpesän ja Taikatuulen päiväkotien toiminnot ja 644 metrin suuruisen liikuntasalin käsittävän monitoimikeskuksen rakentamista Tölön koulun viereiselle tyhjälle tontille ensisijaisena vaihtoehtona näiden koulujen päiväkotien nykyisten tilojen peruskorjauksiin verrattuna.